Joo, hyvää iltaa taas katsojille ja jatketaan monpasouta tälleen keskikesällä. Eli juhannus painaa päälle, mutta ei haittaa. Ja pitäisi tulla tänne myös peliin. Päivitys vielä ei ole tullut. Teidän niinku kommenttien perusteella 2.3. päivä pitäisi tulla. Varmaan tulee tuossa illalla, että nyt ei vielä mulla näyttele mitään, niin varmaan sitä katsotaan huomenna videolla. Ja nyt on mitä tulee, se on se iso päivitys, pakkohan se olla, niin siinä on sitä varmaan kontenttia monelle jaksolle. Niin tässä sitten tämä varmaan on viimeinen siirappijakso tästä pelistä oikeesti. Uskallan väittää melkein aika varmaksi. Koska ensi jaksossa menee sitten tuo päivityksen testailu sun muuhun perseilyyn. Siinä niin paljon sitten menee aikaa, että tällä on kohta niinku rahat kasassa. Ei se nyt tarvii muutenkaan sitä siirappia valuutella juuri ollenkaan. Sataustalla niinku valuuttaa muutama, se nyt ei ole niin, sitten niin, niin vakavaa. Tai niin raskaalle tunnu. Nyt kun turpeis valumaan, niin nyt sitten mennään nukkumaan taas. Täällä on tuo ilta. Varmaan kannattaa suoraan aamuksi vettää tämä. Niin sitten on jo perjantai. Myydään sitten nuo tynnyrit vasta ensi viikolla. Nyt ei kehtaa lähteä parin kolmen tynnyrin takia myymään. Sitä ei ole mitään hyötyä ole. Mutta nyt innolla ota, mitä tähän nyt peli ollaan lisäämässä. Nyt tää on lisätty, kun tämä video tulee. Usko, että niinku tämä video julkaistaan 6. maissa, niin varmaan on siihen aikaan päivitys on tullut jo kaikille. Tai just niinku tulossa. Ei oikeastaan mitään tietoa, mutta sitten nähdään ensi jakso, että miten innoissa ollaan. Onko se sitten ihan perseistä, onko pettynyt vai onko niinku oikeesti ottaa uutta sisältöä tullut. Nyt se olisi vähän niinku hauskaa jopa, jos tulisi uutta sisältöä. Mä oon niinku valittanut kuukauden takaksi on niinku valittanut tässä monpasossa, että ei ole tekemistä niinku siirappihommien välissä, niin nyt kuitenkin se tulee hirmu niinku homma tänne. Ihan varmasti tulee jotain niinku kontenttia tänne välipelin maastoon, varmasti tulee kontenttia. Sitten voidaan yhdessä nauraa, kun olisipa tullut niinku 2 kuukautta aikaisemmin, niin mutta antaa nyt olla, katsotaan. Sitten nähdään ensi kerralla. Nyt on perjantai. Äijä muuten nukkuu aamu asti. Kato perhana, tuo oli hyvä. Tosi hyvä homma. Nyt äkkiä sitä tuonne tehtäis on ottaa niinku ihan taidon varmaan sillä ottaa sisällä se säiliö. Mä pitäisikö muuten mennä myymään nuo tynnyrit? Mutta se kuitenkin voi vielä seivata peliin pari kertaa. Niin mä saan sitten tuosta muutaman tynnyrin lisää otettua. Eikö tulla kyllä tyhjä tuo? Katsotaan kohta. Niin tois ollut täynnä. Okei, se oli pettymys. Loppunut kesken yön, niin kun näköjään siirapit pahasti kesken. Jaa. No nyt se valluu, okei. Täälläkin nyt täällä kiehuu, mutta mitä se keittää, kun ei sirappia tule, vai tuleeko täältä? Ei ainakaan uutta ole tulossa, jos taas vanhaa tuossa keittelee vielä. Nyt otetaan sitä, että tuo valuuttaa tuon sirapin. Tätä muuten kahtoo tuo, täällä on 3. No, jos sä kyllä niin nuori riittää, no ruoat kyllä. Nyt saas valua tämän roskavan tätä täytteen. Tämä nyt voi käytössä tehdä tällä tavalla. Eiköhän meillä ole sitä paperia. Eikä mä saakaan sitä enää. Voi, voi tuo kyllä outo, että se häviää konnalla. Niin ei meillä ole täällä mitään sytykettä nytte. Mun tuon kasaan polttaa. No niin, nyt se on sitten täyttynyt. Juuri. Nyt on 3. Tästä nyt saadaan 4. Ja vedetään peliparikin tältä mä oon sitten täynnä. Eli 4 tynnyrin vienti, se on 800. Plus sitten vikaviikolle toinen mokoma
varmuuden vuoksi. Sen voisi kyllä melkein viiä tuonne kylälle. Ja että sen takia se vikaviikko se palkkaa pettää, niin sitten on jotain ekstraa estu tuosta kaupan päälle. Se tonni saa ainakin ekstra 800. Ja nyt save pari kertaa, sitten pitäisi kelloittaa puoli päivää. Meillä tulee varmaan kyllä kiire tuonne kylälle. No, se nähdään kohta, mihin asettuu tuo kello. Ai, nyt on kyllä... En voi enää nukkua tai seivata, koska sitä kello on 3. Ja kerkis mitenkään tunnissa lähtee tuonne juoksemaan sitä ajaa kylälle vielä. Kyllä se varmaan täyttyi silti se, että ei se tuossa mitään menetetty kyllä. Onko täyttynyt? Onhan se täyttynyt, hyvä. Lähetän viemään nuo. Ihan vaan nyt varmuuden vuoksi. Eli mikä se on toivottavasti parasta, kun nyt tulee päivitys tässä kohtaa. Me nyt mennään tämän homman, kun tavallaan siirappihommaan tähän jaksossa tuon finaaliin. Ei tarvii kun niinku... Jossain muiden hommien ohessa nyt niinku valuuttaa ihan läpällä muutama hynnyri, että ihan varmuuden vuoksi riittää rahat. Mutta niinku ei tarvitse niinku sille nyt tulee päivitys, ei tarvitse niinku restata sitä, että riittääkö nämä rahat sitten ennen, jos me testataan päivitykseen. Nyt riittää rahat kyllä varmasti. Ja vielä on 40 tonnia rahaa just. No siitä puuttuu 30 tonnia, mutta... Tällä kyllä viikkotulo on noin 500 tonnia vähän päälle. Ei oo mitään hätää. Eli taas mennään nyt kylälle. Nyt ei tarvi oleks mennä postilaatikolle. Nyt käy köpelösti. Ei muuten edes käy. Mitä nyt huomenna tulee video, niin varmaan tämä monpas huonakin tulee, jos tulee se päivitys. Niin sitä sitten testaillaan siinä. Ja varmaan se tulee kesäauto varmaan tulee sitten illalla. Siinä on tuo... Mitsi kun ei lähde ääntä yhtään limaa kurkussa, niin anteeksi tämä räkiminen, mutta... Niin tulee sitten joku juhannus varmaan kokoon polttoon. Leikittää sillä on juhannus ja... Laitetaan vaikka se Teemon se... Huoltoasema palaamaan siitä. Ja sitten vaikka sen raketteja viskaa ja kaikkea makkaraa grillaa, niin... Siinä on semmonen kunnon kokko. Ei hitto. Miten sä oot vasta ostanut, kun viikko sit oot ostanut äijä saamari? Okei, no elää sitten ostaa, mutta otetaan jutut siitä. Nui, terve. Ensimmäinen asiakas ei ostanut ruohoa. Se nyt ei meidän bisnestä onneksikaan, niin nyt kun tätä ostaisi jotain ees, olisi hyvää. Vaikka nyt edelleenkään tarvii, mutta silti. Mikä parasta. Jos on iso päivitys ja kun on, niin sitten pari, siitä kun testataan pari kolme jaksoa, niin sitten sitä suoraan niin päästään se tehtaalle. Ei, miksi se on tehdas? Ei se ole tehdas peränä. Tää on sitten se rata auki. Ja nyt tässä tavallaan monpasossa on kontenttia luvassa monta jaksoa. Jos vaan päivitys ei petä, niin ainakin seuraavat 5 jaksoa on ihan uutta sisältöä varmaan sitten. Mä otan näitä nyt muutaman kyytin. Mä nyt tarviin tätä montaa ees. Ihan niinku... Nuo 3 riittämättä. Se juttuja tämän ajan kanssa varmuuden vuoksi. Noin. Ja sitten lähdetään käymässä kaupalla. Katsotaan, ostaako pojat ruohoa. Et sä toivottavasti jää siihen kiinni. Jää nyt oikeesti. Aha. Aika mulla vapaa päällä. Oho joo, kun mä ihmettelin, kun ei renkaat yhtään liikaa. Ja huuttaa auto, niin vapaa oli päällä, hienosti. Tuonne livetokit saa autossa sitten päällä.
Pois tieltä, pois tieltä, pois tieltä, pois tieltä, poika sieltä. No hyvä. Terve! Nyt oli muuten aika pomppusa mönkiä oli kyllä tuossa nyt. Hipasin niin lentää niinku lava-autokatolleen. Missiin kaupalla oli ruohoa katottoon. Ostaako varmaan näitä pieniä, niin ostaa joo. Tietenkin arvasin tämän. Eikö Big Pack? Hei! Tuo on tosi kovaa. Viime jakso onkin, tai just tuo Normandi ostaa Big Pack. Äijä niinku polttaa vuorokauteen 10 niinku tämmöstä niinku tavallaan askia. Nohoi! Pam! Sieltä. Nyt on maaginen 40 tonnia rikottu. Varmaan ensi jakso rikotaan maaginen 50 tonnia. Tullaankin rikkomas, vaan päästään siihen vuorokauden vaihteeseen sitten lavantai sunnuntai. Ai saakeli, kautta alkaa olla innoissaan tässä taas. Nyt ei niinku maltais oottaa, kun nyt se miettii niin sitä päivitystä. Ei jaksa oikeastaan ootella. Ei se haluaisi nyt saman tien saada tähän se. No viimeksi se yllätti ihan mut täysin, miten iso se oli. Se luki oli niinku oikeesti ihan saamarin pitkä. Meni puoli jaksoa niinku lukkea pelkästään, mitä oli tullut peliin. Sitten miettiä, missä ne kaikki on. Oi. Eli nyt kannattaa pysyä juhannuksen aikana tässä kanavalla. Nyt tippuu yksi, mutta ei haittaa. Ainakin jos monpasua kiinnostaa, niin kannattaa videot nyt kahtoo. Tulevat. Muuten mitä tulee muita hommia, niin tai pelejä, niin peruspelit siellä jatkuu. Ei siinä mitään uutta nyt ole tulossa ainakaan ihan hetkeen. Ei oo niinku mitään, niinku simulaattoripelejä on tullut paljon, mutta ei oikein niinku mitenkin te jaksais ostaa niitä, kun ne yleensä aina sitten pettää monesti ne pelit sitten. Ja te ei jaksa arvutella sitten, onko se hyvä peli ja pyöriikö se ollenkaan näin. Nyt taas tehtaalle, auto sinne parkkiin. Astilauta. Näin. Homma on siinä. Taso ottaa yksi. Eikö ei muuten oo täynnä? Harmi. Mä olin varma, että se on täyttänyt sen niinku. Ei näköjään ollut, oli pettymys. Pettymys oli suuri kyllä tuossa nyt. Nyt sitten taas lähetään varmaan päivä unille. Kello on kuitenkin 2, nyt tähän paikkarit. Sitten tullaan kahtomaan tuo. Tai varmaan pitää saman tien kyllä sijoittaa peliä kerran. Sitten katsotaan tuo tehas vielä kerran tässä. Sykyy! Oho! Sykyy! Mikä sykyy? Excuse me. Joo. Ranskan kieli on välillä hauskan kuulosta. Mutta nyt tähän väliin. Pelataan taas. Noin. Hienosti. Ja nyt kun kello on 6, niin nyt ei pitäisi tulla tässä yöunia vielä. Vähän 8-9 aikaa. No joo, siinä välissä hyvää. Noho, ja sitten kahtomaan, missä oli mun taskulamppu. Missä oli pintattu. Näköjään F-ssä joo. Vielä kerran tänne juosta nyt tälleen. Pelkästään tämän siirapin takia. Ensi jakso on niinku voit yli lopussa käydä tulla kerran kahtomassa, mikä on tilanne. Mutta nyt tämä siirapin niinku pelkästään tämä keittely nyt loppuu tähän onneksi. Se nyt voi julistaa ja tätä nyt tehtiin tosi pitkä aika. Varmaan tästä tuli 20 videoa pelkästään tässä siirapin keitosta oikeesti. Joka ei niinku kovin hauskaa ollut kyllä tehäkään. Mutta kun se päämäärä oli niin mielenkiintoinen, niin sitä on jaksanut tehdä kuitenkin sitten. Mutta nytten kun mennään kotiin, niin pää tyynnyy. Se on sitten aamu, lauantai aamu jo. Siitä tavallaan mitä sitä olisi. Vai jää 8 vuorokautta, niin on meillä autoratsun muut. Nyt on helppo hymyillä, kun
Ollaan niin maalissa jo. Nyt ei nukukko yö. Eikö se skippas, kun se nukkuko yö joo. Noin, sitten varmaan ensi jakso on kyllä pitää pottuja tehdä, jos vaan jää aikaa, mutta muuten joo. Se on kiitoksia katsojille ja me palataan ensi kerralla, eli huomenna. Jos ei tule päivitystä, sitten ei tule huomenna video tästä, mutta luotan teidän sanaan kyllä, eli kiitoksia ja hei hei. Ai että kun on hyvä. Paskas housusta vaihtaa, leipä jonon kautta.